tämmönen juttu. Sä oot myymässä. Sun asiakkaalla on kaksi tai kolme tarjousta pöydällä. Ja sä oot yksi niistä. Mikä on se sun positio, jonka sä valitset olla? Ootko sä samanlainen kuin ne muut? Vai ootko sä erilainen kuin ne muut? Jos sä oot samanlainen, niin miten se sun asiakas voi tehdä päätöksen sun tuotteiden ja palvelun ostamisesta? Me ihmiset ollaan yksinkertaisia. Jos ei me nähdä sitä eroa, niin me aletaan katsoa hintaa. Jos ei me ymmärretä, niin me aletaan katsoa hintaa. Sitten jos sä oot taas erilainen, niin sä erotut mulla kuin hinnalla, niin sun on parempi olla erilainen jollakin asialla, joka merkitsee. Jos kilpailu on kova, pienet asiat merkitsee. Ja jos sä oot erilainen, niin sun pitäisi hakea sitä asiaa, mitä se ihminen haluaa ostaa. Ja sen toteuttaminen on tosi vaikeaa, koska sun pitää ymmärtää se. On helppo olla halvempi. On helppo tarjota samaa yksikköhintaa tai samaa työtä halvemmalla. Mutta siitä tulee semmoinen kuin kuoleman kisa. Halvempi, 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 halvempi. Kotsit ei enää mitään järkeä tuottaa. Joka kerta kun sä voitat sen sun tarjouksen hinnalla, niin sä oot hävinnyt. Johtuen siitä, että se asiakas on tehnyt valinnan. Me otetaan toi, kun se on halvempi. Me ei oteta kun se on parempi. Ja mieti tarkkaan, missä positiossa sä haluut olla. Haluutko sä olla se halvempi vai haluutko sä olla se mulle sopivin ratkaisu? Se asiakkaan. You choose me. 25. päivä huhtikuuta Digital Sales Day. Tuu mukaan koko päivä digitaalista myyntiä, markkinointia, vastauskysymykseen, kuinka sä nivot yhteen myynnin ja markkinoinnin prosessin digitaalisesti ja menestyt siinä. Tuu mukaan, linkki löytyy tästä.